Terve, Sollakali tässä ja mä pelaan rokettipalloa tasan yhden matsin sen takia, koska tää on testi. Testi. Koska eilen mulla oli kamera mukana tuolla reissussa ja mulla oli siinä erilaiset asetukset. Mä oon tänään säätänyt noita asetuksia, mä oon kattellut vähän miten se saisi toimimaan paremmin. Ja nyt on ensimmäinen let's play, kun mulla on kamera siellä niin kuin erillinen. Ja mä jopa voin saada ehkä full HD 60 kuvaa myös niin kuin pelistä ilman, että mun tarvitsee tuhota mun omaa tietokonetta. Niin, että se tappaa mut. Ja tuli muuten kiva määrä konsolipiisantteja tähän peliin. Mut joo, tosiaan kertokaa kommenteissa, mitä tykkäätte kasvojen kuvista nytte, mitä tykkäätte kromauksesta, miltä tuntuu, miltä äänet tuntuu, miltä tuntuu katsoa Full HD:tä heikäläiseltä, joka on oikeesti Full HD, eikä vaan pakotettu Full HD. Tää on otettu 720 kuvaa ja se on laitettu Full HD raameihin. Voi passiivipronomini, mä en kyllä. Eilen pelattiin kanssa tätä peliä yhden kaverin, tai yhden, muutaman kaverin kanssa yhdellä, ja eihän siitäkään mitään. Turpaan tuli niin, että töttörö. Oi. Moink. Siinä olisi pitänyt olla nyt vastassa, hei kuule. Oho, nice shot. Joo, ja tosiaan. Tuolla kamerallahan mä saisin 5.1 ääntä, mutta koska mä käytän mun omaa mikkiä, mikä on tietokoneessa, ja mä vaan editoinnissa laitan mun huulet kohtaamaan äänen, niin it's not a big deal. Oh, fikini, fukini, fuck, fuck, failure. No, ei se mitään. Oho. Kyllä. Toki tää johtuu siitä, että me ollaan myös siivottu tänään, niin sen takia mulla on vähän tämmönen. No ja niin, ja tähän on tullut päivityksiä tähän peliin, ne jotka ei oo niin kauheasti pelaa tätä, niin tähän on tullut uusia autoja. Esimerkiksi Masmune tai Oi. Nice. Mä melkein torjun oma. Kuten näette, tai no eihän se teille näy, mutta siis esimerkiksi niin kuin nyt näette, niin mä otan vähän leveämpänä tähän kuin yleensä. Niin ja siis, no selitetään nyt vielä vähän tarkemmin. Eli siis mulla on erillinen videokamera, jota mä käytin eilisessä My Day-videossakin. Ja mä oon nyt saanut sen vihdoin ja viimein. Fuck! Vittu! No, mut siis sain sen ihan vaan sitä varten, että mä saisin näihin videoihin otettua ja sketseihin parempia laatuisia videoita. Äänenlaadusta en vielä tiedä yhtään mitään, mitä tulee olemaan, mutta videokamerassa on mikkipaikka, jotenka voi olla, että mä tuun käyttämään myös sitä, että tuun jossain vaiheessa elämää ostaan jonkinlaisen mikin tohon noin. Mutta no, katsotaan mitä elämä tuo tullessaan ja päästäis nyt edes tästä pelistä eteenpäin, ettei tulisi Vittu, että mä oon paska. Mä en siis tehnyt yhtään mitään tässä pelissä. Ihan niinku for fuck's sake. Mitä mä oon tässä pelissä saanut aikaiseksi? Sorry, dyndidandidan. Ja tosiaan oli vähän ongelmia myös taas jälleen mun videorekorderin kanssa, siis kun mä oon kokeillut tänään kaikkia asetuksia ja sun muuta. Jos mä halusin tästä kamerasta 50 fps pihalle, se tuli semmoiseen muotoon, mitä Movie Studio Platinum ei tue. Joo, siis yksi iso syy, minkä takia mä tavallaan tykkään Movie Studio Platinumista ja miksi mä vihaan sitä, on se, että siis se tukee tosi monia niin kuin, muotoja, mutta se on Sonin, ja Sonilla on aina ongelmia. Toi kamerakin on Sonin. Siis sehän tässä niin naurettava onkin. Mä otan Sonin kameralla Sonin kuvaa, ja se ei vaan niin kuin, mene yksi yhteen. Se on silleen. Okei, vika voi olla minussakin, että mä en tiedä, mikä mun pitäisi ottaa sieltä, mutta kun mulla on tasan yksi vaihtoehto, millä mä saan, oi nätti, millä mä saan 50 fps pihalle tosta. Ja mä haluan sitä, koska mä haluan tehdä 60 fps videoita.
niin 60 ja 50 ei mene niin paljon sekaisin sitten taas niinku 30 ja 60. Toki okay, se olisi puolet vähemmän, mutta se on tyhmemmän näköistä. Eli 50 ja 60 on taas siinä vähemmän hajontaa, niin se ei näytä ihan niin tyhmältä sitten editoinnin jälkeen. Oi perse! Oi, mä oon kyllä osoittanut mun taitoni tässä pelissä niinku aivan sika huono pelaaja. Never play again with me, please. Ja näin poispäin. No siis, hei. Oho, saatiin ne liivaamaan. Oho, pitää muistaa tanssia. Uii!